No niin, täällä ollaan menossa ostamaan vähän erikoista ruokatuotetta ja sitten tehdään video, kun mä näytän sen. Ja sitten maistetaan. Niin, siinä on sitten 6 € minitomaattia. Otetaan niitä vähän. Tuolla ne nyt on ne tomaatit. Ja tästä otetaan hyvää fetaa. Original. Sitten basilikoa. Tällainen. Rismasta kans. No laitetaan näin. Noniin. Taas nyt valkosipuli. Otonkin. Tää prismasti on. Joo, nyt tässä on nämä kaikki ainekset ja sitten jos teet, niin muista, että aina vanhemman valvonnassa ja vanhemman luvalla. No niin. Sitten uuni täältä laitetaan 200. Noin. Ja sitten vähän vettä tonne. No mä oon jo laittanut mut silleen, että siinä on ihan pikkupinta. Sormi kostuu. No niin, nyt ollaan uunivaiheessa ja muistakaa, että just myös tässä vaiheessa olkaa vanhempien kanssa. Ja nyt laitetaan tää tuonne uuniin. Ja siellä ne patongitkin on alla. Sitten kiinni. Tässä nyt tää patonki on ihanan tuoksunen ja sitten nämä tomaatit ja feta. Ja tässä sitten me maistetaan, mut äiti pätkäsee sen videon nyt, kun tää on niin kuumaa. No niin, nyt tässä vähän muistetaan tätä tomaattia, että se jäähtyisi vees vähän. Sillä tää tomaatti on aika kuumaa. Ja feta ei niin tarvii murskaa, kun siinä tehtiin vähän murusta. Niin. No niin, nyt sitten testataan patonkia ja tätä. Mitä onkaan tää sörselin nimi? Ja feta otetaan erikseen ja no. Onkohan tää tomaatti kauan kuumana? Puhallellaan vähän. Ja sitten otetaan. Tää. Kahdeksan kautta 10. Kokeilenko mä tän? Eli mulla on muuten sama, mut vaan ruisleivällä. Onks hyvää? Ihan superhyvä. Eli tykätkää videosta ja tää on ihan hyvä. Kannattaa joskus tehdä. Heippa!